Erittäin hyvää iltaa kaikille. Minä olen X-Bullissa, seurannani on jälleen moromies. Hei vain. Tänään tosiaan... Hei hei! Kyllä vain, tervetuloa kaikille katsojille. Tänään ollaan taas F2-luokan parissa. Vähän on poissaoloja tänään, mutta eiköhän me silti ihan hyvät kinkerit saada aikaiseksi. Joo, viis kuski on tällä hetkellä poissa. Tai no itse asiassa ekopingviini on paikkaus Mersulla tänään toista kuljettaja. 15 kuskiin näyttäisi olevan gridillä tänään. Joo, ja. Ihan hyvät karkeat saada meidät. Valimokeisari sanoi, että nyt on taas mies namia, niin lähdetään äkkiä meidät pois. Käydään läpi totuttuun tyyliin lähetysajat. Eli tänään on torstai, kello on 9, lähetys on alkanut, vuorossa F2-luokka. Sunnuntaina F4-luokka kello 8. Maanantaina F1-luokka jälleen kello 8 ja keskiviikkoisin F3-luokka kello 8. Joo, ja ensi viikollahan alkaa siis tämä uusi F5-sarja tiistaisin kello 8. Tässä kohtaa haluan vielä muistuttaa erittäin tämän. Erittäin hyvä muistutus sieltä Tampereen suunnalta. Tosiaan tallipisteet näyttävät ensimmäisen kilpailun jälkeen seuraavalta: Alfa Romeo 25 pistettä, Renault toisena 18 pistettä, jaetulla toisella siellä Mercedes 18 pistettä, Williams neljäntenä 15 pistettä, Red Bull viides 12 pistettä, Ferrari kuudes 6 pistettä, Alfa Tauri 5 pistettä, Haas 2 pistettä ja McLaren ja Racing Point vielä toistaiseksi nollilla, mutta toivottavasti tämäkin korjaantuu tänään. Kuskien puolella käydään top 10 läpi. Timpe 26 pistettä, voittaja ja nopein kierros kauden avauksessa. Vingis toisena 18 pistettä, Kuningas kolmas 15, Markus neljäs 12, Late, joka on tänään ikävä kyllä pois, viidentenä 10 pisteellä, Kolari kuudentena 8 pisteellä, Huhtari seitsemäs 6 pistettä, Maikser neljäs 8 pistettä, Charles Lake 9, 2 pistettä ja Madolla 1 piste, eli 10 sija hallussa tässä kohtaa. Tosiaan muistuttaa vielä kuljettajien talleista, eli Red Bullilla Stabin ja Markus, Ferrarilla Daniel ja Huhtari, Racing Pointilla kunnon parivaljakko Majuri ja komentorivi, Haasilla Charles Lake ja Jay Thunder taitaa olla tänään pois, ikävä kyllä. Renaultilla Jankku, Jankku ja Vingis. McLarenilla Sami ja joku tyyppi. Alfalla Ramuli ja Timpe. Alfa Taurilla Mato ja Maikser. Mersulla Late ja Kolari. Sekä Williamsilla Kuningas ja Don Dexal. Studiopuoleeseen vielä ja todetaan jo, että tänään oli aika lailla poissaoloja, mutta siinä oli ekopingviini hypännyt Red Bullille, eikö näin ollutkin? Itse asiassa Mersulle oli hypännyt ekopingviini. Väärin. Meikä moka. Joo, aika jos näyttäisi olevan ainakin hyvää keliä siellä just alkanut näköjään tuo, että auringon paistetta näyttäisi olla luvattuna. Joo, no, eiköhän mekin luikahdeta sinne Kiinan puoleiseen. Tässä onkin varikko muuri siellä. Heti Mersun pilttuissa lukeekin Valtteri Bottas. Ja Don Dexal poistuu sessiosta. Mikäs siellä oli homman nimi? Joo, en tiedä mitä. Tulikohan kutsu vähän liian myöhään sitten vai mitä, mutta no. Katsotaan, jos saadaan vielä mies radalle tämän kilpailuaikana. Kyllä, kyllä. Daniel siellä sanoo chatin puolella, että katsotaan, ajanko taas seinää. Näin asiantuntijana sanoisin, että Formula 1-autoilussa se ei ole hirveän suotavaa tsempi Danielille kisaan. Ja sieltä lähteekin ensimmäinen auto liikenteessä. Itse asiassa kolme autoa samaa aikaa. Siellä on Pingu. Jankku, ei oo, siellä on Kuningas ja joku tyyppi.
Kyllä vain. Joku tyyppi. Joo. Siinä nyt ensimmäisellä, joka kehtaa tuonne radalle lähteä, niin vanha kunnon ruutuaika ja oikein komealta näyttää Williamsin auto. Itse kyllä tykkäsi tosta värityksestä. Se tämän vuoden väritys on vähän hassu, mutta... No, mä ekoin sitä itse mieltä, että tää nyt 2021 vuoden väritys on aika järkyttävä, mutta radalla se näyttää ihan hyvältä, että tää 2020 vuoden väritys on ehkä vähän liian valkoinen itselle kuin omaan mieleen. Mutta ei siinä. Siellä on muuten chatin puolella saatu äänestys, että mieluisin rata ja vaihtoehto on Belgia, Kiina, Abu Dhabi, Italia ja Bahrain. Mikäs on moromiehelle näistä? Lemppari rata. No jos noista pitää valita, niin kyllä selkeästi Belgia itsellä, mutta sitten toisena ehkä tuisi itselle mieleen Kiina, niin ei Kiina, anteeksi, kun Japani. Mutta... On kyllä mä itse luikautan Belgialle äänen tosta. On kyllä hieno. Pistetään. Ja nyt kun muistuu vielä, niin laitetaan tuo minimappi. Laitetaan minkäs tyyppistä rengasvalintaa. Siellä on, kun kuningas on päässyt tästä avaamaan nopean kierroksensa. Katsotaan, että kuninkaan kyytiin. Miltä näyttää meno tänään? Rengasvalinnoista aika lailla kaikki, joo, jotka on radan puoleeseen luikauttanut, niin softia alla, paitsi timpellä, mediumit. Joo, noin softit kyllä kuluu tällä radalla tosi nopeasti, että maks 6-5 kierrosta pystyy kisassa ajaa ja sitten pitää melkein tulla varikolle vaihtamaan, että ei ole kyllä porukka hirveästi näitä softirenkaita muuta kuin aikaisessa käyttänyt, että kisassa ei ollut mitään niinku asiaa noilla rettoilla. Noita pari aikaisempaa Kiinan kisaa kattelin. Ja se musta tuntuu, että mediumilta hardille olisi aika hyvä taktiikka, mutta... Se on toiminut kyllä, ja sitten justiin porukka ajan tuolla softi hardi yhden stoppia ja medium softi on ollut kans sitten se yksi. Kyllä vain, kun kuningas tulee sieltä viimeisen mutkan puhtaasti, siitä saadaan ensimmäinen noteeraus 1.31.6. Saman tien joku tyyppi tulee sieltä vähän nopeammin ja pingviinikin kellottaa 1.31.8 sinne jo. Ja samaan aikaan Maikseri sitten 1.21.9. Heti siinä on 1,5 sekunnin erolla. Kärki Maikseri. Maikserillahan nyt tuo ekakisa ei Kanadassa mitenkään kovin hyvin mennyt, mutta katsotaan jo sitten Kiinassa menee vähän paremmin. Samaan aikaan Finnmarkus 1.21.9 menee niukin naukin kärkeen ja heti kun ei edes sanaa suusta saada, niin Vingis tulee 1.21.8, että ihan kärki kolmikko, ihan hyvät ajat ainakin. No hyvä aloitus on kyllä. Tosta kyllä varmasti mennään vielä lujempaa. Timpekin saadaan mediumeilla maaliviivan yli 1.32. Täsmälleen tasan, siinä on 3 reikäleipää perässä. Näyttää aika mukavalta. Kyllä, siinä tarkkaan ajanut tuon kierroksen, kun aivan tasan 1.32. Kyllä vain, ja Stabinkin saa sieltä aikakierrokseen. Enää 3 kuljettajaa, joilla ei aikaa ole. Huhtari tässä kuvissa yksi heistä. Mediumit on valikoitunut sinne alle. Hei, veikkaus. Ajaako Matto tänään yhtäkään aikaa kierrosta? Mä veikkaan, että ei. Kyllä tää näyttäisi, että Matto siellä varikon uumenissa säästelee rengassarjoja kisaa tai jotain.
jälleen kerran. Jälleen kerran. Odotas, onko siellä ketään nopealla? Siellä on... Majuri tulee varikolle. Momentum rivi. Mä oon ajanut yhden kierroksen. Kyllä sen vähän näyttää tähän hätään, ettei ketään taida nopealla olla. Huhtari on tossa aloittamassa. Nopea kierrosta. Joo, Huhtari on justiin tossa outlapilla ja kans medium renkaita näköjään sielläkin ollaan. Kisaa varten selkeästi haetaan strategiaa tässä. Ei edes yritetä ilmeisesti sitä paaluaikaa. Ei välttämättä. Cheerless leikkikin myös varikon puolella vielä, mutta näyttäisi mediumit valitsevan alleen tässä, kun ollaan Huhtarin kyydissä. Minulla on 94, oikein hieno numero. Se on nimittäin minun syntymävuoteni. Hieno autokin. Aina tykännyt tosta Ferrarin punaisesta. Niin, ehkä säkin täällä F4-puolella tällä samaisella autolla. Kyllä vain, tosin tätä ei minulta kysytty, mutta kiitos kuitenkin, kun joku järjestäjä oli minut Alfa Romeolta Ferrarille ylentänyt. Niin, no, oliko se ansaittu Hetkone. Siitä, en ota mitään, mutta... Hetkone. Kaiken näköistä. No, vähän tuollaista huutosta. Se kuuluu asiaa, kun Huhtari tulee täältä nopealla kierroksellaan. Pitkää pääsuoraan. Pääsuoraan, kun takasuoraan. Joo, ja Huhtarillakin toi ensin. Joo, takasuoraan tosiaan. Ja Huhtarillakin toi eka kilpailu meni vähän penki alle. Siinä tuli musta, oliko se jopa ekalla kierroksella sitä osumaa. Et sieltäkään nyt ei ihan sellaista pistepottia tullut, mitä varmasti halusi. Mutta eiköhän tänään taas viime kauden mestari ottaa tikissä se, mitä osumia tuli. Kärki kahin olisi luultavasti nähdä. No noin. Huhtari maaliviivan yli miljoonelle. Aika 1.31 ja 5. No, kyllä se näyttää, että mediumi on se sekunnin hitaampi. On kuitenkin aika pitkä rata kyseessä. Ja etenkin tossa teknisessä ykkössektorissa niin vaatii aika paljon pitoa. Ja sitten cheerless leik... Joo, ja samoin tulee 213 mutkat. Siellä kans just helposti auto lähtee irti. Täällä on kyllä paljon semmoisia paikkoja, että... Kyllä vaan, cheerless leik tässä nopealla kierroksellaan viime kauden F3-luokan mestari. Vähän siellä lukitsee jarrujaan. Vähän vaikuttaa liukkaalta tuo mediumilla meneminen. Joo, siinä tarvii ne muutamat kierrokset, että se alkaa toimimaan kunnolla ja tota... Joo, siis leikki, minusta olisiko se ollut kans osallisena siinä alkukierroksen kolareissa Kanadassa. Ei sieltäkään tullut sitä ihan toivottua tulosta. Nyt sitten taas Kiina ja uudet hujia. Kanada nyt on vähän semmonen... Semmonen rata, että sieltä kolisee ja mitä ikinä. Turhia kannat chatin puoleisessa ehdottaa... Anteeksi, tietää, että Mikeseri tänään P1. Mitäs mieltä moromies? Niin, no Mikeseri on kyllä nopea kuljettaja, mutta... Ei siinä kymmenys ero wingissä, että... Ainakin taistelee ykköspaikasta ihan varmasti. Kyllä vain. Toivotetaan onnea hänellekin. Kisaa ja kaikille kuskeille tasapuolisesti, kun Cheerless Lake tuo Haasensa maalivivan yli aikaan 1.31.558 ja se on tällä hetkellä sijalle 8 osuvasti. Tässä on... Joo, toisena noista medium-kuljettajista nyt tuossa listalla, että Timpe on vitosena. Noilla kanssa mediumeilla ajettu kierros, et ihan hyvä aloitus. Kyllä, ja täällä urheakanan suosikki Mikeser nopealla kierroksella. Ilmeen muistaakseni yhden kierroksen ajanut. Sitten sen jälkeen huilaillut tuolla varikkomuurilla ja nytten on piiskaamassa Alfa Tauriaan parempaan aikaan kuin tuo 1.29 ja 1.957, tai ainakin se on toiveena.
Katsotaan, mitä siellä kakkossektoriin saadaan ihan just väliaika. Ja kymmenys on tulossa. Nopeampi. Kyllä oma vain. Aikansa. Itse asiassa tällä hetkellä ei ihan taida riittää tuohon paalupaikkaan tällä hetkellä, mutta eiköhän kolmas sektorista tule lisää tuota eroa, että rataa sen verran parantuu. Niin jos ei nyt hirveitä virheitä tule, niin sieltä tulee varmaan tämmöinen paaluaika. Se voi olla. Se on vingissä on vielä varikolla ja Markus on out läpillä ja kärki kolmikosta. Joo, siis joo, ne tulee vielä kovaa lujaa takana kyllä sitten, mutta ainakin tähän kohtaan. Ei riitä. Parantaa vaan 14 000. Joo, katon samaa. Ei riittänyt vielä, mutta yhden nopean ehtii vielä mennä. Että on muuten aika tiukka tossa Maikserin ja Markuksen välinen ero on kyllä tosi pieni. Maikseri just sopivasti Markuksen edessä. Markus siis nopealla kierroksella. Tällä hetkellä siellä kaksi. Joo, Markus on kyllä F4:sta noussut ja heti näytti kyllä Kanadassa hyvää vauhtia. Ihan oikeassa sarjassa on kyllä kuljettaja. No, viime kaudella tosiaan F4. Erittäin nopea kuski siellä. Huhtarin oli aika leveäksi, mutta tuon väistämään. Nopea nähdä. Chattiin on saatu tollanen kysely, kun rata, jota vähiten rakastatte, vaihtoehtoina Monaco, Vietnam, Azerbaidžan, Singapore ja Hollanti, niin miksi siellä on se Azerbaidžan? Se on kalenterin paras rata. No en mä tiedä, no siis näyttävä, se on jo tosi hieno rata, mutta se on kyllä jotenkin ärsyttävää omasta mielestä ajaa. Selkeesti kyllä itellä tosta listattuna mieleen toi Vietnami, että ei niinku, ei, onneksi ei oo aina ensi mukana se rata. Vietnamin voiton tuo äänestyksessä ja Finn Markus X tällä hetkellä vie voiton tulosluettelossa 1.29.5, 30 vingishiin eroa ja sillä mennään siellä yksi tällä hetkellä. Joo, vingissä ei vissiin vielä varikoa taisi lähteä tuohon toiseen yritykseen, että odottaa vissiin ihan tuonne viimeisille sekunneille asti tuon viimeisen yrityksen. Tosta muuten listasta mä haluan vielä sanoa, että tota rata, jota vähiten rakastat, niin mun mielestä jopa Singapore ehkä vähän parempi kuin Azerbaidžan. En sanattomaksi vetää, mutta mielipiteitä on monia. Samaan aikaan kun majuri tulee viimeiseen mutkaan, joka on tällä kertaa varikolle johtava mutka, hänen aikakierroksensa on ilmestynyt pilalle. Majuri tällä hetkellä sijalla 5. Hypätään kuninkaa kyytiin, kuningas tulee tätä noin kilometrin pituista takasuoraan ja hyvää päivää vestiläisellekin. Kiitos. Kuningas tulee täältä viimeiseen mutkaan. Varikolle menee kuningaskin. Meillä on seuraavaksi Huhtari tulossa maaliviivan yli. Siellä laittaa vestiläinen Tomi Läntisen veli. Tää on kyllä uusi tuota lempinimitys kyllä selkeästi vestiläisellä tästä lähtee. Joo, Tommi Vestinen. Olisiko hyvä? Olisiko se Tomi Vestinen? Tomi Vestiläinen. En tiedä. En osaa ottaa kantaa tähän, kun Huhtari oudosti pysähtyi maaliviivan päälle, kun pääsi kierroksensa maaliin. En tiedä. Mulla näyttää, että olisi 6 sekuntia omaa aikansa hitaampi. Että niin se voi olla. Mitähän tässä nyt sitten? Onko meillä ajat rikki vai sitten onko siinä käynyt jotain näissä ensimmäisissä mutkissa? Niin, kansainvälinen ohjaaja näyttää jälleen
erittäin hyvää kuvaa tästä joku tyypin ajamisesta. Joku tyyppi tällä hetkellä siellä 10 nopealla aikakierroksella tulee viimeiseen mutkaan. Katsotaan aika, se painuu sinne 1.31 päälle, mutta parantaa omaa aikaansa parikymppää ja siellä 7, kun aikaa juo noin 1.5 minuuttia jäljellä. Joo, ja nyt Wingis on lähtenyt sitten tonne ulostulokierrokselle, että sieltä voidaan odottaa jopa kovaa. Ja odotetaankin kovaa aikaa. Kyllä vain. Chiresley keskeyttää tämän session. Joo, siellä lähdetään ilmeisesti joko hard renkaalla tai mediumilla, näin mä veikkasin tohon kilpailuun sitten. Ja oikein mukavaa torstai-iltaa myös Lehtoselle. No moro, moro Nashville miehelle. Kuinkas täällä vai 15 gladiaattoria? Se on on aika paljon poissaoloja syystä tai toisesta. Siellä ainakin yhdellä kuljettajalla taisi työvuoro puskee päälle, niin... Eko Pingviini on saapunut paikkaamaan Mersulle. Tulee täällä juuri nopeaa kierrostaan. Siellä on 1.31.8 aikaisempi noteeraus. Jalla 13. Katsotaas. Mihin kykenee Eko Pingviini? Joo, ja on nyt sitten tämän kauden varalla ilmeisesti näissä. Ajoin kyllä vielä viime kaudella Red Bullilla. Ei sitten ilmeisesti päässyt työhön takia osallistumaan täyteen kautta. Se on ikävää. Mutta tuttu on, mies kai kyllä varmasti. Okei, oikein mukava mies. Kun Wingissä täällä keskisektorissa viimeisellä nopeallaan. Katsotaan, saadaan kohta väliaika. Kakkosektori, onko parannusta tulossa? Se 30 pitäisi parantaa, jos paalulle mieliin. Nyt vähän suurin piirtein 10. Kyllä vain. Erittäin haukan silmäinen morjens huomaa sen nopeammin kuin minä. Järvenpään jäämies. Niin siellä on muuten Mike Serkis sitten parantamassa takana tulee sieltä. Ja kuningas myös. Kaikki top 4:stä. Paitsi, joo, kaikki ne top 4 kuljettajat on nyt nopealla kierroksella. Katsotaan, toi voi elää aika paljon toi tulosliuska tossa. Kuka pääsee paalulle, kun Wingsin kierros menee siinä viimeisessä mutkassa. Dirty Racing chatin puolella sanoo Järvenpään jäämieheksi Karanteeni Kossu nimimerkillä liikkuvaa miestä. Ja tuli vaan mieleen Järvenpään Haukat, eikö se ollut se jääkiekkojoukkue? Siitä en tiedä, mutta ehkä Lehtonen tiedä tästä. Se voi olla. Mikseri tulossa viimeiseen mutkaan. Katsotaan mihin aika painuu. 1.29.8 parantaa just siihen kuninkaan eteen. Siellä 3, mutta kuningas tulee kovana takaa viimeiseen mutkaan. Katsotaan. Siitä menee kärkeä. Ja kärkeä. Parantaa omaa aikaa. Olipa roima parannus kyllä. Roima parannus tähän. Viimeisen Markus vettä. Tulossa. Siellä on myös Timpe luikauttanut. Timpe luikauttanut. Kato, kolme. Oli kakkosena ennen tätä kuninkaan parannusta. Ja Markus kurvaa varikon uumeniin Red Bullinsa, joten vaikuttaisi sija kaksi olevan Markuksen sijoitus lähdössä. Kyllä vain. Näyttää siltä, että kaikki kuljettajat ovat aikakierroksensa ajaneet. Olipahan muuten tiukka tossa katsomata eroja, niin kyllä kisat on nyt erittäin jännittävät. Niin lähellä on nyt porukka toisiansa, että tästä tulee hyvä. Sitten tulee hyvä ja kuvissa TSSM Daniel, joka toteaa, että ei ollut häneltä hyvä aikaa jo. No, en mäkään ole mikään hyvä aikaa ja nyt 8 sieltä on hyvä lähteä rakentamaan tsemppiä kisaa. Kun... Joo, tosiaan
mitä kannattaa vielä luovuttaa. Että kisaa ei ole ajettu Kyllä vain. metriäkään. Käydään läpi lähtöjärjestys. Kuningas Paalulla, Markus toinen, Timpe kolmas, Vingis neljäs, Maikser viides, Huhtari kuudes, Majuri seitsemäs, Daniel kahdeksas, Joku tyyppi yhdeksäs, Komentorivi kymmenes, Jankku Jankku 11, Cheerless Lake 12, Ekopingviini 13, Stabin 14 ja 15 ruudusta kilpailuun starttaa Alfa Taurillaan Lihava Mato. Ei aikaa näissä aika-ajoissa. Mitä sanoin? Mitä minä sanoisin? Että aikaan alussa, että tulee joko ajamaan yhtäkään kierrosta Ootko ja eipä medio? tullut. Ei, mä tiedän tämän, koska mä oon niin monta kertaa nähnyt tämän Se saman oli homman. vitsi. Sille piti nauraa. Tuttua kaura. No, ei nyt oikein upannut näköä No ei, itselle. No ei se kato kaikille aina. Tämmönen vitsihuumori, kato tipu. No näinhän se on. Ei ole huumorintaju ollenkaan täällä puolella. Ei niin, hypätäs studion puoleeseen vaikka hetkeksi. Kuulemma ollaan komeita miehiä, niin mikä jottei? Mitäs mieltä, oletko komea? No komeista mä en tiedä, mutta ehkä just edes mies, mutta komeasta en kyllä tiedä. Mitäs veikkaat, minkälainen kisa on tulossa tänään? En mä tiedä, tuossa näkyy se, että ainakin sään puolesta ihan hyvä keli, mutta mä luulen, että eka mutka on vaarallinen, että siinä mennään niin tiukkaan sinne mutkaan, että siinä voi tulla jotain pientä osumaakin ehkä, mutta toivotaan, että porukka pääsee sitten ihan hyvin siitä Kyllä vain. Ulos. Mun mielestä, näin ton äänestyksen. Mun mielestä Kiinan eka mutka, tai se eka mutka yhdistelmä, niin se on, siis se on ihan mun lemppari mutka koko sarjassani. Siellä on aina hyvää kilpaa jo, etenkin tässä ekassa mutkassa. Voi. Eikä mennä tuonne radan puolelle vaan. Äkkiä Kiina. Siellä ollaankin just tuonne lämmittelykierrokselle lähdössä. Ja joo. Juuppa siellä järkyttyy näistä mieskarkeista. Tää meni yleisölle tää homma heti alkuun. Joo. Okei, elikkä no niin sitten. Otetaan korjata itse. Mennään eteenpäin. Katsotaas mitäs rengas. Joo, just näin. Mitäs nää rengasvalintaa siinä on porukka ottanut. Huuto sieltä. Katsotaas. Top 10 softeilla. Jankku Jankku, Cheers Lake, Stabin ja Mato. Mediumeilla. Eko Pingviini siellä 13 valinnut softit. Joo, aika yllättävä, ettei yhtäkään hard-rengasta. Hei, kato. Päästi täydellä kympillä läpi tuo äänestys. Ai ettien, että. Mahtavaa. Elämäni on nyt täydellistä. Kiitos. Kiitoksia Me kaikille. Kiitämme. Kiitos kaikille. Joo, kyllä, just näin. No, Juuppa, hei, tänään on torjantai. Melkein sama asia. Etenkin kun niin, tänään kato helatorstai. Niin moni on varmaan aloittanut ton viikonlopun ja keskiviikkona, kun voi tämmösen. No perjantaihan tossa tietenkin olisi, mutta tämmönen epävirallinen toteamus, että se voi aina sairaslomaa ottaa, jos on pääkipeä. Kyllä, tai pienessä no, vatsataudissa. Se on kyllä ikävää, mutta sitähän me emme täällä toivo kenellekään. Mutta asia, mitä toivomme tänään, on erittäin jännittävä. Ilman ajo, kun lämmittelykierros on saapumassa päätöksiin. Sä sitten päästäänkin jännäämään, että kuinka kauan saamme katsella lähtövaloja, jotka ovat sammuneet. Daniel piti kyllä aika ison eron tuohon majuriin tuossa lämmittelykierroksessa, että muut on jo tuolla ruudukas, kun nyt tulee vasta vikaa mutkaan nämä 8 jälkeen olevat kuljettajat.
mielenkiintoinen ratkaisu, mutta siellä on selkeästi haettu, että pitää saada renkaat lämpimiksi, niin mikä jottei. Kyllä, kyllä, just näin. Kungen kurva. Kungen kirva. Radan puolella, mutta chatissa kungen kurva toteaa, että tää on cheersin. Saa nähdä. Jos pystyt ottaa tuon valikon vielä tuosta lähetyksestä. Kyllä vain. Nyt valot ovat sammuneet. Totuttuun tapaan odotamme hetken aikaa. Vinges ottaa penaltia ja nyt päästään liikkeelle. Joo, sieltä saimuttiin kuningas tosi hyvä lähde. Kuninkalta oikein hyvä lähtö, mutta Markus on siinä sisällä. Oi joo, kun mennään rinnakkain tohon. Ei anna kyllä kumpikaan periksi tossa, eikö pidäkään enää. Kuningas silti noitten mutkien jälkeen ykkösenä. Jatkaa matkaa. Katsotaas aika... Oho, siinä on vähän... Pingviini hakee pikku ahtaa sen väliin, mutta... Siipi säilymee ehjänä tommosen pikku hodariliikkeen jälkeen. Ei oo muuten nähty kertaakaan tällä viikolla vielä Pabloa radalla, että nähdäänkö tänään. Pablo on aloittanut viikonlopuajoissa. Ei kai. Sillä on vielä, siis siinä tullut jo kesälomalistat käteen Pablolle, kun ei oo miestä näkynyt hetken aikaa. Katsotaas. Position change, eli suomeksi sijoitusten vaihtelu. Siellä on Vingis ottaa varaslähdön, siinä on varikon läpiajo rankku. Tippunut myös kaksi ja Maikser ja Huhtari tullut ohi siinä. Chirlessi ottanut heti kolme sijaa ja Eko Pingviinikin neljä sijaa. Et siellä on aika isot nousut tuolla perällä nähty. Joo. Tosiaan siinä tietysti noin sohteen, että ne ekan kaksi kierrosta pystyy ajaa kovempaa kuin noin mediumeja. Sitten se alkaa kääntymään siihen. Pirellin pojatkin vilautti mahdollisia taktiikoita, eli softilta hardille tai sitten softilta kaksi medium settiä, kumpi olisi moromiehen valinta. No, mä ehkä ottaisin nyt ton softi hard taktiikan, että niin. Se itse asiassa mä käytin maanantaina sitä, se tuli vähän vahingon sitellä, mutta se oli itse asiassa aika tosi toimiva. Menettää niin paljon aikaa siinä toisella stopilla, että yhden stopin taktiikka tällä radalla omasta mielestä on kyllä paljon nopeampi kuin kahden stopin. Jätän jännittämään, että mitä taktiikoita kuljettajat ovat valinneet, kun täällä komentorivi tekee pikku virheen. Päännetään Danielin kanssa sijasta 10. Vähän käy näyttäytymässä siellä, mutta saa pikku virheen painostettua, mutta jättää itsekin aika myöhäiseksi ton jarrutuksen. Mutta kuitenkin pitkä tää suora tässä vuorossa, kun saadaan korvanappi tieto, että Pablo on tehtaalla kehittämässä ASCDI-järjestelmää, eli Automatic Safety Car Driver Intelligence. Voi sen jälkeen hoitaa koronapukan etänä aikaisen. Tää tekniikka on pitkällä selkeästi. Kyllä. Vingissä menee kärsimään varikon läpi ja rangaistuksen saa sieltä, ja nyt tässä tämmönen pienimuotoinen juna. Katsotaan mitä kommentarivi pystyy tekemään, pääseekö Danielista ohi. Rinta rinnan tullaan sinne ensimmäiseen mutkaan, aika... No, katsotaan pääseekö siellä sisällä luikauttaa. Ei pääse, ja Daniel jättää aika vähän tilaa, niin joutuu menee ratarajojen yli, mutta... Nätisti mennään, mutta sijoitukset eivät vaihdu tässä kohtaa. Vai nyt sieltä tulee semmonen pienimuotoinen sukellus yritys, mutta ei riittänyt tällä kertaa. Joo, sitä on nyt tossa sanomassa, että kiva nyt vähän katsoa, että miten toi Vingis pystyy tuota vielä itsensä nostamaan. Se on kyllä aika paha kolaus, että toisena sarjassa tällä hetkellä pisteissä ja nyt tommonen... lapsuus kävi, niin joutui rakentaa kilpailua ihan uudestaan, että tarpeen tulla nopeita vauhtia, että saako porukka uudestaan kiinni. Kyllä vaikuttaa
Timpe tulee, siitä auki takasiipi. Markuksella myös siipi auki. Ei nähdä ohituksia tässä, mutta siinä on toi kärki kolmikko aika tiiviisti. Maikseri ihan hitusen hiuksen hienosti jäänyt siitä ja Huhtarilla on jo 2,5 sekkaa sitten perässä, mutta... Joo, Cheeslake. Cheeslake hytti majurin tossa takasuoralla. Kyllä vain. Cheeslake tekee kyllä aika kovaa nousua, mutta on kyllä ihan älyttömän nopea kaverikin kyseessä. Ja siellä on mediumit vielä alla, niin tässä voi käydä ihan mitä vaan. No mä uskon, että nyt se tulee ottaa ton porukan tosta kiinni. Alkaa noilla kärkikuskilla noin... Ja nyt Huhtari pyörästä! Kyllä voi... Huhtari pyörä! Pikku donitsit siihen tekemään, että miehelle käydään. Oliko oma virhe vai kolahtiko? Taas lähti ihan perä irti tossa mutkassa ja on vissiin... No noin softirenkaat alkaa tossa vaiheessa olla niin kulunutkin, että siinä ei ole kyllä oikein pitoa tuossa. Ihan oma ajo moka. Cheeslake sai helpon nousun tosta ja Real Majorikin pääsi siitä vielä Huhtaristoihin. Niin... Ei nyt oikein lähe viime kauden mestarilta tää Kiinan GP. Erittäin ikävä homma, mutta kisa on vielä jäljellä, kun täällä on Daniel ja Eko Pingviini Huhtari takana. Sijat 7, 8 ja 9 Huhtari Pingviini ja Daniel. Ja nyt tullaan tähän takasuorille. Pingviinillä näyttää vähän luistelua, sieltä tulee komentorivi sisälle oikein jännittävän näköistä kilvan ajoa. Ai nyt tässä kolme kuljettaa aivan oi, hyvä kolahtaa. Daniel moikkaa siinä mennessään. Siinä on melkein neljä kuljettajaa. Siellä kävi joku tyyppikin vähän kattelee. Siellä oli neljä koski rinnakkain suoralla melkein. Eko Pingviini näytti, se oli voittaja tässä kohtaa, mutta joutuu menee leveäksi. Huhtari samaan aikaan varikolle, kun sieltä viisi autoa tulee rinnan. Daniel tekee liikkeitä, tulee sieltä ulkoilta sisälle. Että nyt vaan sattuisi mitään. Nyt on kyllä. Nyt saa olla tarkkana noissa liikkeissä, ettei vaan osu kenenkään. Eko Pingviini siitä 3 sekuntia sen varikottiin ratarajoja. On kyllä... On kyllä, aikamoista vääntöä täällä takana, nähdä onneksi. Siinä taisi olla viimeisestä sama aika kun Timpe on tehnyt ohituksen Markuksesta sijalle 2. Ja chatin puolella Sabamies, Sabamies kysyi, että onko valmiina sunnuntaina, niin en lupaa mitään. On vielä perjantai lauantai edessä. Siinä on muuten Timpe ottanut kuninkaan. 60. Alle sekunnin päästä tälle suoralle, katsotaan onnistuuko ohitusyritys. Kyllä vain, laitetaan tähän väliin kans renkaat tonne näkymään. Se on Huhtari käynyt hakemassa hardit vähemmän yllättäen. Timpe ja kuningas käyvät täällä vääntöä. Joo, ja siis leikki ottaa tämän kärkinelikon tästä nyt kiinni ja sitten kun tosta lähtee porukkaa varikolle, niin nousee kyllä ykköseksi. Ja pystyy ajaa noilla mediumilla sitten paljon pidempään. Täältä Markus tulee varikolle. Lähtee hakemaan undercuttia. Chatin puolella kysytään, että miksi Vingis noin alhaalla. Vingis otti varas lähdön ja sai varikon läpi ja jo rangaistuksen ikävästi. Joo, ja Huhtari sitten pyörähti tossa ja tuli käymään varikolla, niin on sitten pudonnuttunutkin koko joukon viimeiseksi tässä vaiheessa. No vai. Chatin puoleisessa Aretsa kyselee, että mahtaakohan tänään kisassa sataa. Meillä ei täällä selostamon tiedossa ole kristallipallo ollut päällä, niin me ei tähän hätää osata sanota, mutta jäädään innolla seuraamaan. Joo, ainakin taivasille vähän on tummunut tässä kisan edetessä. Se voi olla mahdollista jopa, että tulisiko tänään pientä selostajien kyyneleitä. Oi voi. Täällä tosiaan nyt näitä sijasta 7-11, oikeastaan 12 välisessä kamppailussa. Lähdetään Stabinin kyydissä, päästään tänne takasuoralle, kun siellä Daniel on ihan... Ja nyt Timpe siirtyy tai lähtee ohitus yritykseen kuninkaasta, mutta
Ei pääse vielä tossa. Pääse vielä. Takasuoran päättymässä. Mutkassa. Nyt kuningas varikolle ja Timpe jatkaa vielä näillä renkailla. Maikseri myös varikolle. Takasuoran päässä ja jarrutuksessa erittäin tiukkaa kamppailu. Kameramies on vähän hukassa, alkaa välittäkö, mutta Daniel ja Pingvin käyvät järkyttävää vääntöä. Tätä on jatkunut jo monta kierrosta. Oi. Sitten osuu. Meneekö siinä eka Pingvin kisa? Kyllä menee. No 5 sekuntia sakkoon. Tästä tulee kyllä jälkipyykkiä. Ja siinä on kyllä vaikeeta. Kyllä vaikeeta ja virtuaalista safety caria ja sitten virtuaalinen. Pingviini diskataan kilpailusta. Oli paha episodi. Joo, just pääsin vaihtamaan tuohon ja sitten näin kun Ferrarin punaisia siivenkappaleita oli ilmassa. En nähnyt ihan mitä siinä oikein tapahtui. Siinä, taisiko, olisiko Danieli siihen perään vai mitä? Pingviini ajoi ihan ajolinjalla ja sitten Daniel oli menossa varikolle. Oletti ilmeisesti, että Pingviinikin menee, mutta Pingviini jarrutteli siihen mutkaan, joka kääntyy vasemmalle ja Daniel oli menossa kaasupohjassa suoraan, niin aika suoraan vaihdelaatikko kopautti sitten, kun virtuaalinen Pablo on tämän johdosta saatu radalle ja huhtarille tosiaan sieltä varikon läpiajoa ja sitten huhtari keskellä. Huhtari tosiaan ulkona. Siellä on huhtu. No joo, nyt en tiedä sitten mitä siellä huhtarille kävi, kun eka tuli toi sakko tosta ylinopeudestaan virtuaalisen turva-auton takana ja sitten olikin yhtäkkiä kuljettaja seinässä. Ei oo kyllä nyt kausi alkanut sillä toivotulla tavalla, että nyt sitten pitkä takamatka tulee olemaan noissa pisteiden suhteen, jos mennään uusia viime kauden temppuja. Kyllä vain. Virtuaalinen Pablo on ajanut pilttuun puolelle ja kilpailu jatkuu. Cheerless Lake tällä hetkellä johdossa, Mato toisena, Jankku kolmas, Stabin neljäs samaan aikaan, kun Stabin ja Jankku käyvät vääntöä. Sektorissa myös liputetaan keltaista, en nyt tosu silmää, että minkäköhän ihmeen takia tällä kertaa. Siinä on sitten kuningaskin tässä samassa Jankku ja Stabinin kanssa tässä samassa. No vai täällä on erittäin hyvät väännöt. Top 4 tässä kohtaa ei ole käynyt varikolla vielä, kun kuningas viidentenä on käynyt jo, että saa nyt nähdä. Ja tää auttaa kyllä cheeseleikkiä, jos kuningas joutuu tässä kauan pysymään näitten kahden takana, koska kuningas on käynyt varikolla ja vaihtaisi noin hardrenkaan talle. Ja se on nyt se yli 20 sekuntia jo cheeseleikkiä. Ja nyt sitten osuu Stabini ja kuningas osuu siihen ja nyt on sitten romua. Nyt on romua siinä. Ja virtuaalinen Pablo Stabinille sakkoa jälleen radalla. Johan nyt on. Kyllä nyt tulee osumaan. Katsotaan, jos saadaan silmi, että mitä vahinkoa siellä on käynyt. Markukselta puuttuu siipi. Siinä on ainakin Timpen etu siitä. Timpeltä samoin. Just toi tuolla vaihtaa uudet hardrenkaat. Tai hardrenkaat alle ja nyt on sitten siipirikki, jota tulee uudestaan varikolla. Kyllä. Maikserilla näyttäisi olevan kaikki ihan kunnossa. Jankulta puuttuu päätölevy. Markuksella tää sataa nyt kyllä tosi pahasti Cheerlessen laari. Kuningas sieltä varikolle. Markus myös. Timpe myös. Mutta katsoppa ketä on kakkosena. Lihava Mato, joka lähti viimeisestä ruudusta ja nyt on noussut kakkonen. Kyllä vain. Mato selkeästi tietää mitä tekee. Joo, ja siinä on kuitenkin 12 sekuntia Maikseriinkin, että tässä voi ihan hyvä kisa tulla itse asiassa Alfa Taureille molemmat siinä, 2 ja 3. Hyvältä näyttää ainakin tässä. Kyllä vain, mutta ei sovi unohtaa, että 17 kierrosta vielä jäljellä, mitä vaan voi tapahtua. Siellä
kiskustellaan säännöistä chatin puolella. Säännöt on, mutta niiden noudattaminen on tainnut jäädä Kanadan maalle, niin en tiedä. Kanadalaiset on tunnetusti aika kohteliaita, en sitten kiinalaisista tiedä. Eli eikö se tarttunut joku epäkohteliaisuus, en osaa sanoa, mutta... Joka tapauksessa ennen varikkopysähdyksiä... oli kolme kuskia kärkikamppailussa, kuningas Markus ja Timpe. Ja ikävä episodi käy, kuningas tippunut siellä 10, Markus siellä 12 ja Timpe 13, mutta kuningas ottanut mediumit ja Markus hardit ja Timpe mediumit. Mutta tullaan näkemään vielä kilvan ajoa tähän loppuun mennessä sama aika kuin Markus kuittaa Danielin siivän avulla ja siellä 11. Joo, tää on kyllä tuomarille tulee ole kyllä ylityöpäivä sen jälkeen, tämän kisan jälkeen. Siellä tulee niin paljon ihan varmasti tutkintaa näiden kolareiden osalta, että saas nähdä. Jep, mä ihan kerran nyt näkee, että mitä siinä Stabinin tilanteessa kävi, mutta siellä oli joku pyörähtänyt tai sitten oli osunut takapyörää ja sen takia pyörähtänyt. Ja sitten siinä olikin ketjukolari niin kuin tammikuussa Turun väylällä. Kovin ikävä. Joo, ja siellä joo, toi on paha paikka siinä mielessä, että siellä on niin pieni se tila, että siinä helposti sitten ei ole oikein paikkaa mihin mennä, ja sit siinä on helposti tommonen iso juna kasaantunut, jos siinä pari kolmekin autoa poikittain. No vain. Aika lailla kaikki erot radalla nyt venähtänyt semmoseen sekuntiin. Tässä on menoa alle sekunnin päässä toisesta on Majuri ja Jankku. 70. Anteeksi, Stabin ja Jankku. 70 eroja. Jankulle siipi auki siitä. Katsotaan, kykeneekö ensimmäiseen mutkaan haastamaan Stabinia, jolla kummallakin on 10 kierrostajat mediumit alla, mutta Stabinillä tosiaan tuosta kolarista aiheutunut 5 sekunnin aikasakko. Ja tämähän muuten siis näette kolareiden on se, että tämä vähän auttoi vingissiin kilpailuun, että vaikka siinä alussa tulisikin se varikon läpiörannastus, niin on jo nyt sitten siellä 7 noussut. Ja vähän kävi onni vingissilläkin matkassa. Kyllä vaan, ja vingissäkin on käynyt varikolle vaihtamassa renkaat, siellä on 3 kerrosta ajettua hardin jalla, niin todennäköisesti ei miestä enää varikon puolella tässä kilpailussa nähdä. Ei, ja sitten Jankku ja Stabin ja Mato ja Cheese Lake. No Cheese Lake nyt ajaa ihan yleisessä yksinäisyydessä tuolla kärjessä, mutta... Mutta Jankku ja Stabin, kun tuossa tulee vielä varikolle, niin vinkissä nousee ainakin pari pykälää ylöspäin. No vai, kun täällä Jankku Majuri välinen vääntö sijasta 5. Majuri avaa takasiipensä. Ei ole näköistä. Lukistaa olkapää yli vielä, että sinne jäi ja sija 5 Majurille, mutta Jankku ei luovuta. Saa siiven auki tähän seuraavalle suoralle ja siinä on Stabinki on vähän matka päässä. Vähän menee Jankulla viimeinen mutka leveäksi ja Majuri karkaa horisonttiin. 80 euroa. Joo, ja Jankku on tietysti noi vanhat renkaat, niin siinä on vähän vaikeuksia tietysti yrittää pysyä tossa Majurin perässä. Kyllä vain, kun Majuri on nälkäisellä päällä hyökkää seuraavaksi Stabinin kimppuun. Huolisi kun Tero tässä kohtaa, käy siellä takasuoralla nähdä ohitus, mutta chatin puolella kysytään, että kenen veikkaat voittavan, onko voittaja Chilles, Mato, Maikser, kuningas, Markus. 5 vaihtoehtoa annetaan, mutta on kyllä sit huono, kun joku muu voittaa sen. Täällä on kysymyksen tekijällä aikamoinen jinksi päällä. Siinä on kyllä 5 kovaa kuljettajaa.
En osaa kyllä itsekään sanoa vielä tässä vaiheessa, kuka noista pystyisi edes voittamaan tätä kilpailua. Chiesleykillä kyllä hyvin. Hyvät mahikset siihen on tällä hetkellä, jos ei mitään suurempia virheitä tee tai turva-autoja tuu radalla. Sitten on kyllä. Ja chatin puolella ihmetellään, että Jankulta taitaa pala siipeä puuttua, niin oikea päätölevy puuttuu sieltä, mutta 11 kerrostajat mediumit, niin... Kohta tulee vaan mieleen kysymys, että onko täällä yhtäkään kuljettaja, jolla ei ole siivestä. Josta ei puuttuisi palasia, että tuntuu, että kaikilla on siipirikki ainakin kerralla. Mutta ainakin ensi vuoden formulassa, niin niissähän ei ole päätölevyjä ollenkaan niissä. Ei takasiivessä ei ainakaan ole. En nyt muista, onko etusiivessä, mutta vähän suoraviivaisemmat ne. Niin tarvitsisi ihmetellä, että puuttuuko sitä päätölevyä vai eikö sitä puutu. Stabilin muuten otti tuossa äsken 3 sekuntia lisää sakkoa. Voitaisiin tekee nopealla matikalla 8 sekuntia. Joo. Kuka taas? Onko saada näin? Vähän tästä väärää kohtaa. Kyllä vain 8 sekuntia. Pitäisi soittaa vanhalle matikan opettajalle, että voisi nostaa vähän mun arvosanaa. Se siellä Jobs on lähtenyt jo karaokeen puolelle selkeästi laulelemaan. Oi että. Sitten tosiaan tällä radan puolella niin Stabini menee Vingisestä ohi. Ja... Mutta Vingissä on siiven auki. Ja tulla takaisin aika heittämällä. Aha, Vingsesin. Ei kyllä siellä... Ei, helpon näkö. Kyllä vain Vingis takaisin siellä 5. Joo, ja nyt Stabin sitten varikolle ja tuleekohan Jankkujen. Joo, Jankkujen kun samalla kierroksella. Siinä tämä kaksikko, joka on taistellut aika kauan tossa. Kyllä vain, kun radalla. Kilpailu kärjessä tällä hetkellä lihava mato. On mennyt Chillesleikistä ohi. Chillesleikki on juuri käynyt tällä tämän kierroksen alussa varikolla. Tää madolle ruutuaika. Kilpailu kärkimiehenä on helppo hymyillä. Kyllä. Tosi ei kyllä kauan pysty noilla renkailla kohta ajaa. Luultavasti täältä kierrokselta varikolle feikkaisiin. Ja chatin puolella... Niin sanoo. Siinä on Chiesleikki. Joo. Niin, Chiesleikki ottanut tota eroa, että se on ihan justiin alle 2 sekuntia nyt tällä hetkellä. Ei siinä madolla paljon sanomista, jos ohitusyritys tulee, että sen verran uudet vanhat renkaat on. Chiesleikillä uudet ja madolla vanhat renkaat, niin ei, vauhtiero on aika huima. Ja tässä radalla Vingis tulee majurista ohi. Tässä on vähän käyty tätä vääntöä, mutta toistaiseksi Vingis sijalle 4, kun siellä kuningas ja komentorivi vaihtavat paikkoja. Kuningas sijalle 6 tässä kohtaa kilpailua, kun 13 kierrosta on matkaa maaliin. Eipä soitatakaan sen matikan opettajalle. Eikö se ollut viimeksi jotakin annettiin matikkojen kanssa vähän ongelmia? No siis. No tuossa chatin puolella niin Explorer sanoo, että on tässä Jankun vieressä ja kysyin sieltä, että puuttuuko päätölevy, niin hän vastasi, että ei puutu tosiaan. Joo, meillä täällä striimin puolella niin näytti, että päätölevy puuttuu, mutta en sitten tiedä. Toivottavasti ei vaan nähdä tässä niinku viime kauden, oliko F1-luokan GP Meksikossa, kun Janetskin lähti suoralla vaan yhtäkkiä niitä päätölevyjä irti, että se oli aika hasardin näköistä. Sitä ei kukaan kuljettaja ei varmaan haluaisi suoralla lähteä yhtäkkiä päätölevyjä irti. Tosiaan, näillä tulee Cheerless, Lake ja Mato takasuoran jarrutukseen. Kansainvälisen ohjelman kuvakulma on vähän hassu, mutta Cheerless Lake
tulee ohi. Siellä yksi tässä kohtaa kilpailua. Mutta Mato tulee takaisin, haastaa takaisin. Mä menen takaisin kärkeen. Vilautettiin vahingossa. Joo. Siinä yrittää vielä rintua. Vilautettiin vahingossa jankkujankkua autoa tässä kesken. Siellä vähän kolahtaa renkaat yhteen. Chillessä kävi ratarajojen ulkopuolella, mutta Mato tulee täältä toistaiseksi vielä kärjessä. Kärjessä. Siinä on tässä jäänyt näköjään taas sen menu siihen aukeen. Pahoittelen. Joo, nyt on muuten Madolla kyllä luisuu niin se hemmetisti tuo auto. Ei noissa renkaissa pitäisi olla enää mitään pitoa. Ihan hyvin vääntää tossa kuitenkin chillassia vastaan. Ei siinä. Siis kyllä, hyvin kyllä pysyy siinä edessä, mutta katsoppa, kun tälle suoralle mennään, niin siinä on kyllä aika vaikeeta sitten yrittää. Tää auttaa tietysti Maikseria vähän se. Pystyy ehkä ottaa hieman tuota kärkikaksikkoa kiinni. Ja jos mä otan tossa kauankin vielä roikkuu, niin Maikseri pääsee tähän taas tuosta mukaan. Sieltä tullaankin rinnalle jo avattoman takasiiveä avulla ja nytkö se toteutuu? Kyllä vain. Siellä yksi, mutta Mato saa taas tähän pääsuoralle siivi auki, mutta on kyllä Chillessillä sen verran enemmän pitoa noissa hardeissaan. Eikä tuu vieläkään varikolle Mato, että nyt ajetaan kyllä aivan loppuun nuo renkaat. Tähän noista on ei enää jäljellä. Ei varmaan yhtään mitään, mutta Mato hakee vähän tämmöstä päinvastaista taktiikkaa. Hyppää varmaan softeille tähän loppuun mennessä. Sitä ei olekaan vielä nähty. Sitä mäkin vähän tässä mietin, että yritetäänkö siellä nyt semmoista taktiikkaa. En tiedä. No kohtahan nähdään sitten sekin, että kuinka nopea taktiikka se on. Pirellin pojathan tuossa ennen kisaa arvotteli, että soft medium, medium voisi olla taktiikka, niin Mato sitten painaa mediumilla pitkän stintin ja sitten todennäköisesti hyppää softille tuohon loppukisan ajaksi, mutta se nyt jää nähtäväksi. Joo, nyt tää sitten johtanut Mato Hamiltonilta näitä mallia, että valittaa kohta, että on renkaat kulunut, niin sitten alkaa tulla nopeita kierroksia. Mistä sitä ikinä tietää? Nimenomaan. Siellä radan puolella aika isot erot joka suuntaan tässä kuvissa. Timpe siellä 8, joka oli tässä ikävässä kolarissa osallisena. Kävi kolarin jälkeen hakemassa mediumit, kun Markus ja kuningas, jotka olivat... Joku kuningas oli jo. Et kuningaskin haki silloin mediumit ja Markus otti hardit. Että Markus on nyt jäänyt 4 sekuntia Timpestä, mutta saanut nähdä, että jos mediumit loppuu kesken, niin mihinkään Markus vielä yltää. Joo, ja nyt Mato tuli sitten varikolle vihreä viimein ja ottaa itse saarrenkaat. Nyt oli kyllä vähän... Voin jopa vähän ihmetellä tuota taktiikkavalintaa. Noin kauan kuitenkin noilla mediumeilla ajettiin tuolla radalla. Että ehkä aikaisemminkin olisi voinut tulla sisään, mutta no... Katsotaan mihin Mato sitten tosta vielä nousee. Joo, ei kieltämättä meikäläisen taktiikkakirjassa ihan ekana olisi tommonen taktiikka, mutta todennäköisesti Alfa Taurilla tietävät, mitä tekevät. Kyllä. Näin ainakin luotamme täällä selostamon puoleisessa. Kuningas on ottanut majurin kiinni. 0,8 sekuntia eroja. Timpälläkin 0,5 sekuntia komentoriviin. Saadaan ehkä hyvät väännöt taas tässä. Joo. Aikaiseksi. Kyllä varmasti. Ja nyt komentorivilla vähän lähtee auto heittelehtiin. Ja Timpe tulee jo ennen takasuoraan ohitte komentorivistä ja nyt nousee no siellä 7. Komentorivi saa avattavan siiven tähän takasuoralle. Niin aika nopeasti Timpe kyllä ottaa 60 euroa siihen. Saa nähdä riittääkö edes
Send It-mahdollisuuteen. Katsotaan. Aika kaukana näyttäisi olevan. Pisti varmaan kaikki tehot tuohon suoralle, ettei vaan pääse uudestaan ohi. Ei, tuolta ei olisi pystynyt sukeltaa ja sammatti sukeltaa. Siellä heitetään tota... Hyvä tota... Miksu Paatolaisen tota... taktiikkakirjamainostusta. Tämähän se olis. Yhteistyösopimusta solmitti siellä toimiston puolella. Joo, kaikilta kuskilta omat taktiikkakirjat kaupan hyllyllä, niin siinähän olisi luettavaa. Kyllä vain. Sijasta 4 näyttää alkava muodostuva pikku kamppailu. Siinä on kuningas, majuri ja matonainen sekunti. Kaikilla eroa toisiinsa, mutta mahdolla täsmälleen nollakierrosta ajetut haardit, kun majuri ja kuningas ovat ulkoiluttaneet kumejaan jo 10 kierrosta kohta. Joo, nyt sitten mato. Katsotaan onnistuisko tota... Onko suora vauhti sen verran, että pystyy majorista ohittamaan. Ei taida vielä ihan tällä kerroksella riittää. Ei välttämättä, mutta... Cheerless-leikki... Kai majori menee pitkäksi. Anteeksi, cheerless, kun... Joo, vähän. Joo, mato ihan siinä rinnalla. Menee ohi. Mutta majori saa siiven suoralle. Katsotaan, majori kykenee kyllä siitä. Siipi aukeaa, mutta mato saa sen verran paremman ulostuloa, että siellä siintää vain auto horisontissa melkeinpä. Puoli sekuntia ero tässä kohtaa. Seuraavaksi mato lähtee sitten haastamaan kuningasta. 1,2 sekuntia ero tässä kohtaa. Joo, ei tässä nyt oikein nyt tällä hetkellä. Tässä on tää majuri-mato-kamppailu ehkä isoimmilla. Et nyt on sitten taas vähän näitä eroja tullut kuljettajien välille, ettei oikein ihan semmoista terävintä taistelua kyllä saada aikaa. Pro Särmäjä kysyy chatin puolella, että kuka otti lähtörankuna. Lähtörankun otti Vinges, joka on tällä hetkellä sijalla 3. Ja siis... Näillä tuloksilla, niin jos mun matikkapää on oikein, niin Vingis olis jopa tämän sarjan kärkipaikalla noissa pisteissä. Oli viime kilpailussa 2. ja nyt sitten taas uudestaan podium-sijassa kiinni, että hyvää kautta on kyllä ajanut. Vaikka se rangaistus nyt tulikin, niin silti. No vaan, katsotaan tähän väliin noita sijoitusten vaihteluita. Cheerless Lake nousi 11 sijaa, mato 10 sijaa. Kuningas aloitti tosiaan paalulta, neljäntenä nyt. Niin, mun matikalla tippunut 3 sijaa, ekohan se mukaakin tossa. Ja Vingissä kyllä hyvin päässyt nousemaan, tippui kuitenkin 5. tosiaan aikaisessa vaiheessa, viimeiseksi, ei 5. aika aikaisessa vaiheessa kisaan. Mutta siellä 3. Joo, Lehtonen kysyi, että vai eikö ollut tuoretta softia jäljellä, niin kyllä madolla sitä renkaista ei ollut tuota puutetta, koska ei ole yhtäkään kierrostossa aikaa, jossa niin renkaita piti olla ihan rutkasti jäljellä. Että olisiko siellä sitten tullut joku pieni kämmi tuossa varikon sitä rengasta valitseessa, niin sekin on niin, mahdollista kyllä. Sitä nyt voi tietää, että ne siellä Alfa Taurin pilttuissa niillä renkailla tekee, kun ei nyt ainakaan siellä radalla ole pyörimässä. No, sehän on just näin kyllä kans, että... Päästään tänne takasuoran alkuun 22. kerran. Markus 30. komentorivistä. Siitä siipi auki. Ja aika lähellä ennen kuin siipi edes aukeaa. Tää pitäis olla ihan... Hetkonen, tähän nyt tapahtuu. Suoritus, ohitus, mutta Cheerless Lake tosiaan lähtee sessiosta.
Kärkimies. Onko nettiongelmia? No toivottavasti pääsee takaisin, että voi olla, että luultavasti onkin nettiongelmia sitten siellä päässä. Toivotaan, että mies pääsee kohta takaisin. Kyllä vain, mutta kuvissa Markus ohittaa komentorivin. Erittäin tyylipuhtaasti, ei kysymystäkään. Katsotaan hetken aikaa Cheerless-leekin ajamista. Nyt en oikein ota tästä ihan selvää, että onko siellä botti vai mies. Ei, kyllä se on botti, koska Mikeseri otti 3 sekuntia tässä. Kyllä, Cheerless-leek on tippunut. Ikävä kyllä linjoilta. Ja tää nyt on, näyttää aika vahvasti, että Mikeserille menee nyt nopeasti Cheerless-leikki pääsee pakoisiin. Katsotaan, toivottavasti pääsis kohta takaisin. Tää ei oo kyllä yhtään hyvä juttu sitten. Tai tää on kyllä aika ikävän oloinen juttu, jos tän takia voiton menettää. Vai, Mikeseri tulee siiven avulla ohi. Oppikirjaohitus. Ei maahan minkään. Mikeseri siellä 1 ja Cheerless-leek tässä kohtaa siellä 2. Tai hänen bottinsa. Ja Wingis on siinä 13 sekunnin päässä vanhoilla harreilla, että nyt saattaa podiumille päästä, jos käy oikein hyvä tuuri. No, kyllä toi Eero Kappanen, kyllä sitä, no en tiedä, tiukolle se kyllä menee. No, onnistuuko Wingis sitten vielä sieltä? Seurataan tilannetta ja tää Timpe kyytii 80 majorista. Tullaan kakkossektorin alkuvaihetta. Kyllä toi keskisektori on vähän nihkeä ajaa likaisessa ilmassa, että siinä pitää kyllä olla kieli käskellä suuta, ettei nyt lähde luistelemaan niin kuin meikällä lähti Kanadassa likaisessa ilmassa sinne seinän puolelle ja kävi niin sanotusti köpelösti, mutta ei maha minkään enää. Joo, ei se surkuttava enää ota, kun kilpailua ajattelin sen jälkeen pitää jo keskittyä seuraavaan. Seuraavaan kilpailuun, mikä on edessä. Äkkiä unohtaa ne virheet ja kaikki. Kyllä vain. Ja tästä saadaankin aasin silta, että sunnuntaina tosiaan F4-luokan osakilpailu. Suosittelen kaikkia saapumaan paikalle, kun tässä Timpe käy näyttäytymässä majorille peileissä. Ei pääse ihan tuohon takasuoran päätyyn ohi, mutta se on kuitenkin pääsuoralle siiven vielä auki, niin katsotaan mihin Timpe pystyy. Alkaa aika vanhat neljunit kyllä ole alla. Voi olla, että harmit on vähän parempi tässä kohtaa. Joo, kyllä mä luulen kanssa, että harmit toimii pikkasen paremmin kuin mediumit tässä vaiheessa. Jo kilpailua. Kunnukurvakin sanoi, että kyllähän tosta menee kaikki ohi. Botti on 5 sekuntia kierros hitaampi, niin onhan se Wingis jo 3 sekunnin päässä. Kyllä. Tää alkaa. No nyt Cheerless-leekki pääsee mukaan tähän, että uudestaan, että nyt ainakin kakkospaikka voi olla. Kakkospaikka hallussa vielä, ainakin saa siitä taistella. Pääsi onneksi vielä mukaan, ettei ihan tonne ihan jämäsijoille putoa. Hyvä homma, ja tässä Wingis on alle sekunnin päässä. En tiedä, oliko mittauspisteellä, katsotaan saako Wingissä siipeä auki. Nyt vähän Cheerless-leekki kyllä teleporttasi tässä meidän kuvassa. Ei oo Wingis siellä siipi auki ja siinä painetaan rengas rengasta vasta ja kuningas täällä tähtäilee, että minkäs tyyppistä siinä edessä on. Mutta tosiaan Cheerless-leekki on päässyt takaisin kilpailuun mukaan, niin hyvä vääntö saadaan vielä sijasta 2. Joo, siinä kuningas tähtäjän paikalla. Siellä on 4, jos tossa nyt jotakin
pientä osumaa tai muuta vastaavaa tulee, niin siinä on hyvä sitten tuikata ohi. Kyllä vain. Prosarmea sanoo chatin puolella, että vingis 3 sekuntia rankkua. Kyllä vain. Sen piti sanoa, mutta se nyt jäi piippuun vähän. Kyllä vingissi vähän heikoilla tässä 3 kiekkaa jäljellä. Aika kovaa saa mies ajaa, että tästä podiumille enää pääsisi. Kyllä. Siellä on itse asiassa Daniel ja joku tyyppi vielä taistelee tuosta ihan viimeisestä pistesijasta. Siinä on 50 kuljettajien välillä. Tästähän tulee vielä, kumpi saa se himoitun yhden pisteen ja kumpi sitten se vähän vähemmän himoitun kultaisen ananaksen. Niin, kultaisen ananaksen. Vai. Katsotaan sinne puolelle pian, katsotaan, että saadaanko tässä mitään ohitusyrityksiä DRS-alueella täällä kärkikamppailussa ja ainakaan takasuoralla. Kirles se on repinyt pikkasen eroa ja vingissiin. Madolla siitä siipi auki, mutta ei taida ihan riittää ensimmäiseen mutkaan ainakaan. Lopetetaan takasuoraan. Danielin kyyti on siinäkin sen verran eroa, että ei taida edes lähteä sukeltamaan. Ei mene aika pitkäksi toi jarrutuskin, että alkaa noin harditkin olemaan aika liukkaat. Joo, ja kummallakaan kuskilla noista joku tyyppi tai Danielin, niin kummallakaan ei vielä pistetyliä avattu tässä sarjassa. Siinä varmasti molemmat haluaa sen. Kyllä vai, tässä on erittäin mielenkiintoinen kamppailu odotettavissa tällä päätöskierroksilla. Jätään siis kierrosta 26 ja 28 kierrosta ajetaan, eli ollaan ihan loppuvaiheella mun matikalla, jos nyt ihan oikein osasin laskea. Joo, ehkäpä. Ei tuu vahvistusta, auttakaa nyt joku. No mä just katteen tossa vähän noita eroja, niin mulla meni vähän tämä juttu. Ihan. Ei se mitään. Mun siinä miestä puuttuu palanen. Eiköhän vielä kaikilla välillä. Nyt tullaan taas takasuoralle. Daniel puolisekuttia joku tyyppiin. Siip saadaan siis avattua. Tulee vuosituhannen vaihde mieleen Ferrari ja McLarenin kamppailu. Eri värinen se McLareni kyllä silloin, mutta... Joo, silloin oli musta harmaa ja oliko vähän pientä punaistakin sitten vähän myöhässä tässä vaiheessa. Ne oli hienoja autoja kyllä. Ihan mun lemppariautoja. Daniel on lähellä, mutta ei... No, joku tyyppi menee vähän leveäksi. Mutta pääseekö Daniel iskemaan ihan siinä takana kiinni? Kyllä Danielillakin sutii niinku Bemari Selli Parkiksella, mutta katsotaan pääseekö tekemään ohitusta. Onko sulla kokemusta? Ei. Heti nyt vaan joku kielikuvan tuolta aivojen perukuista. Ai vai. Tuonne ainakin radan puolella menee hyvin. Tää on hyvännäköistä kamppailua. Sijasta 10. Kuten Morjens tuossa aikaisemmin totesikin, niin Danielilla eikä joku tyypillä vielä tältä kaudelta ole pisteitä, kun siinä kolahtaa. Ai. Pieni osuma, mutta ei tullut mitään vauriota onneksi tuohon. Nyt on mut aika... Ai, nyt joutuu tuonne liikaiselle puolelle. Mutta onnistuisiko silti saamaan tuosta? Se on muuten viimeinen kerta, että tähtänyt käyntiin sitten tuonne paikseen. Katsotaanpas nyt. Nyt on kyllä lähellä. Jättää kyllä jarrutuksen tosi myöhäiseksi. Joku tyyppi käy vähän siellä.
osumassa tota Danielin vaidelaatikkoa, mutta nyt sitten Daniel onnistuu tuossa ohituksessa, ainakin tässä kohdassa. Ohitus. Kyllä nämä kaksi kuljettajaa myöskin lähtevät viimeiselle kierrokselle. Ai, näytti vähän hassulta. Tuo tilanne, ihan kuin Daniel olisi vain pysähtynyt siihen keskelle rataa, mutta selvitään ilman vaurioita tässä kohtaa. Tulee sitten Mikesilta takasuoraa siinä cheeseleikki 8 sekunnin päässä. Sitten Wings ja kuningas, siinä voi ehkä vielä jotain tapahtua. Ja aika kaukana on kyllä. Ei taida. Mutta itse asiassa Wingsillä on toi 3 sekunnin rangaistus, että se pudottaa Wingsia sitten. Siellä 5. Ainakin 2 jaa. Täältä tulee Mikeser. Joo. Voittaa Kiinan osakilpailun. Erittäin vaiherikas kilpailu. Cheerless Lake on toinen. Hän on myös yleisön suosikki tänään. Hän on päivän kuljettaja. Siellä 2 maaliin. Wings tulee kolmantena. Oi oi. Hupsat seinän puoleeseen. Oho. Tippuu 4. Ja mitäs? Cheerless Lake on mun tuloslistalla 5. Mitähän siinä nyt tapahtuu sitten? Nyt on kyllä... Nyt saa kyllä sitä tuomari oikein. Tuomarista kyllä nyt tehdään nää hommat aivan uusiksi, että nyt on kyllä sen verran outoa. Outoa en tiedä, jos joku tyyppi menee viimeisessä mutkassa ympäri, oi oi oi. Ei sentään autohan saa pidettyä. Sijan 11. Stabin sijan 12 maaliin. Noin. Ja viimeisenä Jankku. Chatin puolella kysytään, että mitä kävi Cheerlessillä. Me emme täällä selostamassa nyt yhtään sitä sanoa, että pitää selvitellä, saada virallinen tulosluettelo tuohon nokan eteen. Joo, ja varmasti tää sitten saadaan sitten toi virallinen tulokset sitten viimeistään seuraavaan lähetykseen. Tietoa, että tässä nyt on niin paljon tutkittavaa ja kaikkea vielä. Tää nyt on vasta vielä alustava lista. Kyllä vain. Siinä tuuletellaan Alfa Tauri, tupla podium, kuten Kelsbrook chatin puolelta toteaakin. Kana ennusti hyvin tänään, sanotaan näin. Ja tämänhetkinen tuloslista on siis seuraava. Voittaja on Mikeser, toisena kuningas, Mato 3, Wings 4, Cheerless Lake 5, Timpe 6, Majuri 7, Markus 8, Komentorivi 9, Daniel 10, joku tyyppi 11, Stabin 12, Jankku 13 ja keskeyttäneiden listalla tänään huhtari ja paikkokuski Eko Pingviini. Semmonen kilpailu. Olipa. Oli kyllä osumaa ja kaikenmoista. Silti ei Pabloa vieläkään radalla. Että se on kyllä kummallista, että ei haluta tulla sieltä radalle käymään edes yhtä kierrosta ajamaan. Joo. Aika sanattomaksi vetää kyllä. Siivet oli taas iso osa tätä kilpailua. Noin. Siivestä puuttuu palanen. Joku vei sen. Tästä suoraan karaoke, mutta hypätään eka studioon. Katsotaan, saataisiinko me sieltä Mikeser kilpailun voittaja haastatteluun. Katsotaan, tulisiko Mikeser mennä. Sieltähän Mikeser tuleekin. Terve, terve. Kuuluuko Mikeseri? Joo, kuuluuko? Kuuluu. Kuuluuko mä? Paljon kyllä, onnea voitosta. Tuliko vähän yllätyksenä? No joo, toi oli tommonen vähän lahjoitus. Heti tossa lopussa mä mietin, että olisiko pitänyt leikki päästää sitten vielä ohi. Sillä katkesi siinä jossain vaiheessa sen etsin. Joo. Joo, sieltä sulla on jotain muutakin ongelmia sitten tuossa
ihan lopputuloksissakin. Mä en tiedä, mitä siellä sitten kävi siinä lopussa. Joo, ei tiedetä itsekään, että se nyt katsellaan tuossa sitten vähän myöhemmin se homma uudestaan. Joo. Joo, mites taktiikka, toimiko hyvin ja näin muuten? Joo, ei siinä. Toi on Kiina on hyvä rata silleen. Vähän harmittaa nyt kuin noilla muilla. Mä en tiedä, mikä joukkokolari siellä tapahtui siellä alussa. Olisi ollut ihan kiva päästä kokeilemaan, että mihin olisi vauhti riittänyt tuolla. Joo, siellä tuli Romua Stabiniin ja muistaako Bullis, kuka siinä toinen oli osallisena. Kyllä se Timbe oli siinä. Ja joo, siinä ainakin kolmella autolla hajosi siivet. Se oli aika... Saatiin se ruutuu kyllä, mä nyt ei ihan nähnyt, että mitä siinä kävi, mutta... Mutta... Joo, ei mitään. Kiitoksia, kun kävit tästä lyhyt haastattelu ja onne seuraaviin koitoksiin. Hanaa vaan. Ollaan saatu myös selostuskopin puolelle haastatteluun. Löytyykö Mato sieltä? Mä haluan, että sulla on mikki, mutta ei... Nää on moro. No niin. Mitäs ainakin kuuluu toistaiseksi podiumilla? Miltä nyt tuntuu aikamoinen nousu? No joo, kyllä se vähän mielenkiintoinen kisaan toi nyt oli. Että jos miettii, että kyllä me siinä mietittiin Maikin kanssa vähän sitä strategiaa etukäteenkin, mutta että olisiko tuossa nyt voinut vielä erikseen niin kuin taistella sitten ykkös-kakkossijasta niin kuin kahdella autolla, mutta ja ok tulos meille. Ja kyllä jää ainakin mieleen tämä kisa. Et vähän autoja nyt tietysti gridillä, mutta se jonkun verran vaikutti. Ehkä vähän helpotti mun työtä nyt tänään. Et muuten nuo renkaat tuntui ihan hyvältä. Ehkä olisi voinut venyttää sitä ekaa stinttiä vähän pidemmäksi. Ehkä vaihtaa jotain muutosta sitten siihen vikaa stinttiin, jos olisi kokeillutkin vaikka softeja, jos ne mediumit olisikin kestänyt sitten vähän pidempään. Ainakin tuntuu, että muut sai kestää aika pitkään. Joo, sitä me tuossa vähän ihmeteltiinkin, että kun tuntuu, että ajat niin kauan niillä mediumilla, että siellä tulisi vielä softi talle, mutta päätitkin sitten kuitenkin hardisti valita. No joo, se tuli aika yllättäen. Siinä oikeastaan tiimi vähän painosti, että olisi pitänyt mennä jo aikaisemmin. Et siinä oli se kolmos sija, oli tavallaan niin kuin ehkä hyvä tavoite siinä kohtaa. Ehkä se oli sitten omaa optimistista ajattelua, että ehkä nämä vielä riittää nämä hardit sitten painaa kovempaa tuossa lopussa, mutta ehkä sitten se keskittyminen kanssa vähän herpantui siinä, toi lähti toi, ootas nyt, että tuosta kisan kärjestä lähti se auto, lähti pois, niin ehkä se vähän sotki sitä rytmiä sitten taas, ja tuntui, että vasta vikat kolme kierrosta oli semmoista, niin kuin, että missä tuntui, että se rytmi pääsi takaisin siihen hyvään rytmiin, ja valitettavasti se kisa sitten loppukin vähän liian aikaisin, että ehkä kierros kaksi. Se on aina näitä jossitteluja. Mites ihan vaan tämmönen kysymys, että kun ajoit mediumilla, se oliko 20 kierrosta? Ei se ihan, 18. Alle 17, joo, olisiko se alle 18, sitten se oli niinku 68%. Näytti ainakin siinä kohtaa omat renkaat, että olisihan siinä ollut varaa. Mutta sitten tietysti piti verrata vähän sitä tilannetta, että mikä siinä radalla oli just sillä hetkellä, että ketä vastaan siinä ajettiin kilpaa. Sitten tehtiin nopea päätös, että en mä tiedä, ehkä sen olisi voinut tehdä toisen. No ihan hyvä lopputulos hyvä kuitenkin, mutta kyllä se ainakin chatin puolella keskustelu herätti, jos ei muuta. Että... Joo, ja hyvät pisteet Alfa Taurille tästä kilpailusta. Kyllä vain, varmasti maistuu siellä Pilttuun puolellakin. Joo, kiitos paljon haastattelusta. Kiitos. Ei muuta kuin ensi viikkoa sitten. Nähdäänkö silloinkin podiumilla? Taas mies lähtee ja voi ei. Piti himputti. Katsotaan nähdäänkö. Oliko siellä ketäs? Meillä oli sitten vielä yksi tässä alustavassa listassa. Onko sulla tuloslista muistissa vielä? Muuttui sen verran
monta kertaa tossa. Että... Maikseri kävi ja Mato kävi ja alustavasti Cheerless, tai omassa ruudussa Cheerless on ilmeisesti toinen. Nyt siinä taisi olla kuningas toisena, eikö ollutkin? Saadaanko me kuningas vielä linjoille? Katsotaan, jos saataisiin kuningas tänne vielä. Odotellaan hetkeä aikaa, jos... Herra ilmestyy. Joo, tosiaan. Vilaudutaan vaikka tähän väliin somet, elikkäs Dirty Racing Officiale löytyy Instagramista, Facebookista nimellä Dirty Racing Official ja Twitteristä sekä Twitchistä Dirty Racing pelkästään. Ottakaa nyt äkkiä haltuun etenkin tämä Twitch-kanava, jos ette vielä ole kerenneet. Sieltä saadaan kuningaskin haastattelua. Hyvää iltaa. Iltaa, iltaa. No, mitäs mietteitä päivän kilpailusta? No, tavoitteena oli kyllä tänään ottaa se voitto. Oli sen verran vauhtia. Ja eilen tuli toisessa liigassa ajettuukin tämän radalla ja siellä tuli voitto. Niin, se meni sitten siinä aika isossa kolarissa siinä kasikierroksella sitten se unelma siitä, mutta aika hyvin sain kyllä vielä pelastettua kisan tuossa. Ehkä vähän vahingossa otin ne mediumit siinä alle ja ajoin niillä sitten 20 kierrosta ja lopulta oli 86% renkaiskulmaa, että alkoi kyllä tuntua siinä lopussa. Joo, henkilökohtainen kokemus on, että se on aika riski ajaa sillä 86%, mutta mitä siinä kävi siinä kolarissa? Osaatko kertoa? No siinä Stabbinen Jankku taisteli aika pitkään mun edessä itse sen koko kierroksen ajan, sen kasikierroksen ajan. Sitten siinä edessä ne jotain, taisi Jankku ehkä vähän liian vähän jättää tilaa ja sitten Stabbin pyörähti keskelle tietä ja sitten mä osuin suoraan siihen, että mulla ei ole oikein reaktioaikaa siitä. Väistää sitä ja sitten Timpeä ja Finn Markus taisi tuossa suoraan perään myös, että se taisi olla vähän se. No, se oli vähän ikävä katella, kun siinä oli kärki kolme, tai silloin ne kärki kolme, kun just kaikki käynyt varikolla hakee hardijalle ja sitten kaikilla melkein menee siipi siihen kolariin, mutta se on kilpoautoilua, minkä sille mahtaa. Kyllä. Mitä, tai nyt tuli tota hyvin taas pisteitä toi tuossa viime kilpailussa kolmantena ja joo. Taas, että milläs mielin tuonne seuraavaan kilpailuun, oliko Vietnami seuraavana, niin minkälainen rata omasta mielestäsi? Itse asiassa mä varmaan, se on niinku, ehkä voisi sanoa, että se on niinku rata, jos mä ikinä haluaisi ajaa, että siellä ehkä jopa voisi sanoa, että pisteelle kun pääsee, niin on tyytyväinen, riippuu, että ketä kuljettaja on mukana ensi viikolla. Tämä oli ehkä vahvin rata ja seuraavaksi mennään huonommalle, että katsoa mitä saa aikaa. Joo, mä vähän luulen, että aika monella toi sama fiilis tuosta radasta, että ei hirveän monesta oikein haluaisi lähteä ajaa. Että toivotaan hyvää tulosta nyt sitten sinnekin. Kyllä. Ehdottomasti. Kuningas tosiaan toinen tämän päivän kilpailussa, erittäin paljon onnea tästä saavutuksesta. Kiitos. Kiitos, kiitos. Jes, kiitoksia haastattelusta. Joo, kiitos. Kiitos, kiitos. Me täällä studion puolella jatketaan ihan hetki vielä. Tosiaan ensi viikolla vuorossa Vietnam, kuten sanottiinkin jo. Ensi viikon lähetysajat. Tosiaan maanantaina F1-luokka kello 20. Suosittelen lämpimästi katsomaan. F1-luokassa on ollut kauden ekat kaksi kilpailua erittäin jännittäviä. F3-luokka keskiviikkona kello 20. Torstaina tosiaan F2-luokka jälleen kello 21. Muista poiketen. Ja jo tänä sunnuntaina F4-luokan Kiinan osakilpailu kello 20. Radan puoleisesta löytyy muun muassa meikäläinen. Eli kannattaa sännätä television vastaanottamien tai minkä ikinä ääreen sunnuntaina. Ja sitten myös ensi viikolla tiistaina taas muistuksena tuo F5-sarja, joka alkaa myöskin. Muistanut sitä tähän, mutta tosiaan tiistaisi sitten F5-sarja.
Eikä me kohta saada varmasti tämmönen uusi tota kuva, missä näkyy noin kaikki lähetykset sitten, niin muistaa paremmin bulissetäkin. Kyllä vain. Vilahdetaan tosiaan vielä nämä somet, eli Dirty Racing Officiale löytyy Instagramista, Facebookista, Twitteristä ja Twitchistä, jossa tällä hetkellä myös olette. Ja dirtyracing.fi, sieltä löytyy ohjeet, jos kiinnostaa osallistua sarjoihin. Myös Dirty Racing Rally on vielä menossa, eikö siellä ole viimeinen osakilpailu nyt tällä viikolla? Joo, viimeinen viikko Espanjan maalla siellä on porukka ajellut, että sielläkin on ollut hyvää vääntöä ja jos vähänkin ralli kiinnostaa, niin ei muuta kuin vaan hakemusta sinnekin puolelle sitten. Kyllä ja... Ja sieltä tuli itse asiassa nyt justiin ilmoitus, että uusi kausi starttaa pian no, rallissakin. Että... Ei kannata jäädä paitsi Actionista. Äkkiä kipikapin dirtyracing.fi sieltä ilmoittautumaan ensi kaudelle ralliin. Mutta joo, tapahtumarikas kilpailu oli aika päällisin miettäjä meikäläinen sanoisi, että vähän levittelevää käsiä tässä. Tämä on kyllä vähän outo, mitä tuolle cheerlessille kävi, mutta... Joo, se on kyllä nyt, saa hetken vielä odottanut ihan lopullisia tuloksia tuosta kisasta, että oli kyllä siis koko aika oli tapahtuma. Muutama kohta ehkä, missä vähän oli semmoinen rauhallisempi tilanne, mutta sitten siellä taas oli siivenpalasia ja mitä kaikkea. Siivestä puuttuu palanen ja sä veit sen. Jes, kiitos Jobson. Kiitoksia tästä. Ja nyt tää piinaa mua koko loppuelämä. Mutta me täältä studion puolelta aletaan lähtemään myös untemaille tai mitä ikinä. Sunnuntaina tosiaan meikäläinen radan puolella ja moro mies. Tossa noin tämä ukkeli. Moro mies selostamon puolella. Minä vai? Kyllä sinä. Joo, siellä nähdään taas sitten. Tai kuullaan, miten se nyt sanotaan, niin... Ei muuta kuin tulkaa sinne. Kiitos kaikille katsojille, kiitos kilpailijoille. Oikein hyvä kisa oli tänään ja me nähdään taas ensi viikolla. Siihen asti mortonki. Se on moro.